Tässä meillä on juoksumatto, tässä meillä on juoksuja. Suoritapa yksi kappale maratonia takaperin. Selvä. Mä sanoin tälleen kesällä. Jos saan tälle videolle 150 tykkäystä, niin Atte joutuu kävelemään maratonin väärinpäin. No, se video sai yli 500 tykkäystä. Eli tänään Atte menee maratonin selkämenosuuntaan yli 42 kilometriä juoksumatolla takaperin. Aamu ja Atelle. Sulla on nyt 3,2 kilsaa tunnissa, eli tolta heillä tässä menee joku 13 tuntia. Eihän tää voi olla 3,2. Ei saa. Tää nyt valkenee mulle. Mä sanon, tää on aika vitun persestä. Sä oot mennyt jo 150 metriä. Mitä? Voi Joo, ei muuta kuin hyvää maratonia, me lähdetään kauppaan. Atella mennä selvästi tulla semmonen motivaatiopula tuossa heti alussa, kun se tajus, että se ei voi juosta tätä läpi nyt. Ei saakeli. Ei millään hyvillä eväillä. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Liikuntakeskus Voiton kanssa. Kiitos Voitto, kun pääsitte Ateellani riutumaan. Siellä se on iloinen mies. Mitä se voittaa? Siinä on mikropizza. Karkkipäki. Mutta me ei löydytty niitä suklaakrispejä. Me ostettiin sulle konvehtirasiin. Mä söin pelkät ne krispit. Niitä on joku 2 siellä. 4. Onko oikeesti? Tunnetko olosi väsyneeksi? Joo. Prime. On kyllä aika paha. Miksi sä syötät mun nopealla tahilla? Mä tunnen mennäänkö matka tuplavaahin. Mennään. Tähän helppo. Mitä mä valitsin? Ei muuta kuin taakse sanoo Atte matolla. Nyt on viihdettä kerraksi. Tää menee nopea tää aika. Joo, aamu ja Atelle. Joo, aamu ja Atelle. Atelle, aamu ja Atelle, aamu ja... Atte, en mä jaksa enää olla täällä. Me lähdetään syömään viimeksi. Meillä menee joku tunti, niin me tullaan. Ei vitu se tunti. Saat joku muutama tunti. Ei vitu se tunti. Tuli niin tylsää, että piti lähteä. Eli voisit olla vähän nopeammin, kun ei jaksa olla koko päivää tuolla. Oottaa sinua! Sillähän menee hyvin, ei meillä ole mitään kiinni. Ei sillä ole mitään hätää. Nyt on mennyt 9,5 kilometriä ja nyt meikä käy vessassa. Skipidi sammakko. Ja Mari. Skipidi sam. Apua. Ei. Aamuja! Aamuja! Joo. Älä mene liian korkealle. Oli tarkoitus. Hukkasin Eemelin ja mä löysin sen pelaamosta. Älä mene seuraavalle korkealle. Eemeli, tuu pois. 2,40. Tuplat. Ei vittu. Ei tullut mitään. Kyllä mä sanoin, että nyt tuntuu säärissä. Mitä, onko siellä tyhjä? Atte on kadonnut. Missä Atte? Jaha, missä mies? Kato! Tiedätkö tämän? Oliko Mulla sattuu kantapää. Oliko koska? Oli, toista kertaa. Hei, paljon mennyt nyt yhteensä? 13 ja 6. Jumalauta! Kato, Laastinen tulee... Laastinen tulee meikelle tänne kaveriksi. Joo, kaikki jalakapetisi ihmiset, niin nyt... Joko... Leikako mulle tollaista? Ajattelin, että jos ei päästä sitä ennen kotia, niin kuin toi matka on tehty, niin eikä sitä tarvitse patistella se enempää kuin aika paljon otatte sitä vauhtia. Se kiihtyy koko ajan, huomaaks? Häh?
Se on 8 kilometriä vauhtia. Elastinen katoamaan siliin. Anna sen soida, anna sen soida. Vasen, takska. Jäädät sitä vauhtia. Skibidi sammakko. Toivottavasti mä editon tän nopea, niin tuo skibidi sammakko ei ole ihan vanha juttu, mitä tulee ulos. Atte! Mä oon kannustanut sua tähän asti, mutta mä tajusin, että sä oot ihan paska. Siis maailman ennätys takaperin maraatoni, se on joku reilu 3 tuntia. Sulla on mennyt 4,5 tuntia. Noniin, vauhti. Älä just! Tajuakka! Eemeli. Mitä? Tuppa käymään täällä. Mä löysin suihkupullo. Oi elastinen, olet sinä niin kaunis ja komea. Mitä? Mitä? Sä et voi nyt spreijata muhun mitään. Mitä? Mistä nää teit? Mä näkki tulee jokos pullosta. Minkä pullon? Hourel. Siis oota, mistä nää puhuu? Sitä on mukaan nähdä. Ei mulla mitään. Ei sä, mä ymmärrä mistä nää puhuu. Tuosta. Oi jumma! Tästä loppuvesi. Musta on ihan hieno. Saik! Musta on ihan hieno. Joo, nyt tästä loppuvesi ei enää voi tehdä. Otatpa lisää vauhtia tosta sprei. Ai sori, mä otan niitä koska. Onko minä ollut sun elastinen? Wow, käännä kovempaa, käännä kovempaa. Ei enää, mä olin hyvä äiti. Tehdään sille nyt tämmönen kortti. Paljon onnea vastasyntyneelle. Rako sun jalossa. Että elää Maki. Mitä me kirjoitetaan tänne? Kirjoita sinne, että olit hyvä. No, nilkka vissiin muuta. Jos se voi. Tuo on tommonen kipiä rakko. Ai. Tuonne tulee ai vittu tuo rakko käykin. Minua ottaa pieni. Kato. Joo. Mitäs sinä näkyy? Että pitäis vettää loppuun. Onnistus. Täyttää teitä. Oi. Oi vittu. Älä kos. Ei kun. Eikä niinkään pohket vaan haasta näin pahaa. Mitä? Käännä kovempaa. Anna se soida elokerronille. Hei sä oot yli puoliväliin. Äijä, ne oot yli puoliväliin. Ne on. Otapa Prime Hörö. Ja proteiini patukkaa. Alapa ottaa nyt sitä. Ota. Meikä vetänyt puolimaratonin takaperin. Mä en tiedä yhtään ketään, joka voisi sanoa tolle. Meikä enää jaksa olla. Me lähdetään Fiinukaan keilaan. Se mihin? Mä lähden keilaan. Ai että, onpa mukava olla ulkona. Harmi, jos ei vois tulla ulos. Pitääkö laittaa ne laiet sinne? Nice! Ei se haittaa. Oliko mukava keilas? Ilme näyttää siltä, että jee, olipa kiva. Täällä kyllä vähän sattaa, mutta vai onkohan kenties Ate hikitämää, mikä roiskuu tänne asti? Mitä se meidän äijää täällä? Mä annan sulle viilennystä, koska mä oon hyvä äijä. Mä oon teikän rakas kaveri. Kiimelin, oot mun paras kaveri. Hetpä sitä vettä. Sano, että mä oon paras kaveri. Kiimelin on paras kaveri. Mitä sillä sumuutti? Oo. Jou! Se on Mä mietin, että se maistui ihan jännä. Se meni myös mun syliin. Lata se sumuutin.
Mä hieron nyt sun lantia. Et älä mun lantita. Vähän se olisi hieron. Elää ees vähän. Eikö edes vähän? Elää ees vähän. Mä ihan vähän. Jätetään se sinne saunaan. Joo, totta. No niin, mies ei kun kuivuu vaan silmissä. Paljonko oli kilometrejä? 25. 25 kilometriä. Eikä me enää voida tää kesken lopettaa. Pakka sovittaa maalia. Eemeli sai puhelu, että pizzat on tullut. Yes. Kiitos paljon. Ja yksi semmonen. Oi että, kiitoksia. Ai että, kiitoksia Demariolle pizzasta. Onko tää hienoa pipo? Eikö saaks? Voisi tää hajuttaa. Laita Demario pipoa päälle. Lähdepä juokseen kyllä se. Jaa, pipo lähti hedelmä. Hikuuhavaa. Sä oot syönyt liian vähän, mä sanon. Eemeli oikeesti aina vähän väliä käynyt syömässä jotain. Tosiaan nyt läheskään niin paljon Eemeli ei tässä koko ajan puhuta sitä enemmän. Mitä? Ei siitä. Pääsehän irti kun hän irti vähän. Lähtis mukaan. Vielä 14 kennusta kyllä. Ei se ole mitään. Vituuttaa. Ei se haittaa. Niin muakin vituuttaa olla tällainen paliin. Me lähdetään vaikka Supermarkettiin, niin se mii. Kivelin trickshotiin. Mä näytän ne 2 temppua, mitkä mä ossin. Tää! Siinä ne oli. Nice! Mitä se Atte teki, kato tommoselle. Aha, aha. Sä kaveri on. Ei sitä saa laskea. Oi vittu, tää on liukas. Perse tulee se. Me kävi vähän vessassa vaan. No. Siellä se pahti. Jatketaanpa me täällä. Tervetuloa Kivelin Triksuttos näytökseen. Tää on esitys, missä mä näytän kaikki mun parhaat temput. Meikä liukastuu banaanin kuori. Wow. No niin, se on suuren autokisaan vuoro. Täällä on vitun tunneli. Ei, mihin sä menet? Skipiri. Joo, kuka voi johtaa? Hei, hiasta vähän. Varmaan luulet, että on joku Etana Vauhti Oy-kilpailu. Kisa, että kuka on mahdollisimman huono ja hias. Joo, ja se on voittaja täällä. Ja se on voittaja täällä. Sä huijasit. Meikä voitti. Luuletko, että nää on jotkut hittauskilpailut? Mä tiedän, että nää on kuullut sitä sadusta, siitä kilpikonnan ja niissä. Mutta silti tarkoitus sitä, että kannattaa mennä sitä kilpikonnan vauhtia. Siis ensinnäkin ei voi olla silleen, että menee kierroksella niinku molemmilla kierroksilla tuolta. Mä oletin, että me mennään tästä. Sanokaa kyymeli. Kyymeli. Yrittää hypettää. Kyymeli. Aha, morgun. Mulla on enää kohta 9 kilsaa jäljellä. Mitä vittua? Kovaa. Ihan vittu paskaa! Ei se oo mikään rollaattori, kun se on juoksuma. No ku tää on... Äijä, se on 7 kilsaa jäljellä. Se on suomalaisella sisulla. Heti kun Atte on valmis, niin se saa avata tän kuoren, minkä saa avata 42 kilometriä rapia vielä. Se selviää sitten sulle. Te ootte vetänyt tätä 10 tuntia. Mitkä fiilikset? Sattuu. Tuolla se häämöttäs. Tuollahan se Maali se häämöttelee. Me tehdään tää. Meikä tekee monta päivää sun. Me tehdään tää. Atte on mennyt 37 kilometriä. Sillä on enää 5 jäljellä. Täällä pystyttiin. Noniin. Mä sanattomaksi vettä. Kovaa suoritus on tähän mennessä. Kiitos.
Ootko kävellyt etuverinen pitkään matkaa ikinä? En ookaan. Ootko pyöräillyt näin? Mä en oo ikinä edes pyöräillyt näin pitkään matkaa. matkaa? Siis putki. Mitä? Että jos pyöräily niin pitkään matkaa, mikä se on kävellyt takaperin. Niin. Vittu rankka. Kipu kasvattaa. Kärsimys kirkastaa sielu. Atte. Tää. Sigma. Tiedän mitä teen, on selkeät tavoitteet. Ja nyt mun enää täytyy jaksaa. Joo. Joku 2 kilsaa. Herranjumala. Meikä vettää loppuun sitten 300 000 liikeä. Haluatteko te nähdä vai? 300 tonnia. Noniin. Onko? Noniin, takas matoon. Noniin. Let's go. Puolitoista kilsaa. Mä oon tehnyt tätä 10,5 tuntia suomalaisella sisulla. Miltä tuntuu? Enää 1,1 kilsaa jäljellä. Sitten sä sit avata tän mysteerikuori. Oikeesti onko tuo 1 000 000 euroa? Se selviää pian. Atte, yksi kilometri on jäljellä enää. Ei niin, mepä. Tää on meikäs take. 150 metriä. Kato, täällä on väkiä, niin sun pitää pistää vauhtia. 100 metriä. 60 metriä. 30 metriä. Atte! 20 metriä! Atte! 10 metriä! On se Sonni! Come on! Kiitos kun katsoit videon! Tilaa kanava! Atte, mitkä fiilikset? Yes! Sulla oli se kirjekuori. Give me my prize. Mikähän tätä tullut? Posta tuntuu syntyneelle Rokolle. Roko. Paljon onnea. Meikä saa tämä onnittelukortti. Olit hyvä. Teki Kimelia Finsku.